pyörähtää Kemppainen ja kolmospaikka vaihtuu, sinne menee sinistä kolmoslaisesta ja Masto. Kärjessä on joka tapauksessa Ylitalo, Moilainen ja nelospaikalla Heleni. Kilpailijalle numero 163, mustavalkoinen Iljeksi syynä haittaava kaistavaihto. Kun Ylitalo on antamassa hieman vastausta Välimäelle, lähdetään viimeiselle kierrokselle. Moilainen kakkospaikalla. Menee päällä. Yksi on keskeyttänyt Matti pitää kolmas paikkaa, mitä tekee Heleni. Alkaa Heleni toivosta kolmas taipelissä. Siellä sisällä ulkopuolelta välissä palata. Ja nyt meni kyllä Matti tuohonpiinaan tasavarmaisesti sarjalla Heleni paikan. Ja kahta kertaa tarvitseuttaa, kun me otetaan näin Heleni nousee sijalle 3. Ja hetkessä Lantto kyllä jää Heleni vauhdissa. Ja käänti vaihtuu 2-2 Moilainen menee alas. Ja ongelmia tuli Ylitalolle. Hän menee sijoituserään 2. ja sijoituserään 1.